Musiikki suorastaan tulvii ykkösellä pääsiäispäivinä kahdessa suositussa musikaalielokuvassa. Ensimmäisenä pääsiäispäivänä esitämme rakastetun musikaali viulunsoittaja katolla. Toisena pääsiäispäivänä ruutuun tulee 8 Oscarilla palkittu ikihana My Fair Lady. The rain in Spain stays mainly in the plain. Bravo! The rain in Spain stays mainly in the plain. Minulla oli isä, joka opetti minut näkemään asioita monelta kantilta. Minä saan olla hänelle tästä lahjastani hyvin kiitollinen. Suoraan sanoen, nämä sinun fantasiamaailmat eivät avaudu kaikille yhteiseksi, niin kuin hyvä taide. Hyvä taide kertoo yhteisistä maailmoista, ei yksityisistä. Minä puhkaisin vain toisen, jotta isä alkaisi sillä toisella silmällä katsoa itsensä sisään, eikä aina vahtisi minua sieltä seinältä taulun takaa. Brittiläisessä poliisisarjassa Murhan jäljet seurataan kaksiosaista tarinaa Burnout. Viikko sitten Boyd alkoi tutkia kuolleen sotakuvaajan tapausta, joka näyttää mutkistuvan entisestään.